Pöytään. Se olisi taas Apassille haaste. Kuten rekvisiitoista huomaatte, eletään vähän niinku Halloween kuukautta ja Ville löi mulle edellisessä jaksossa sitten käsin tämän House Quadrilogin ja päätin, että arvostelen nämä kaikki nyt sitten. Nämä on olevinaan jotain kauhuelokuvia, mutta omasta mielestäni nämä ei kyllä kauhua nähnytkään. Nämä on enemmänkin sellaista thrilleri kautta NS-kauhuseikkailua enemmänkin, joka on täysin tälle nuorisolle suunnattua. Mutta ei siinä mitään, me aletaan nyt käymään läpi näitä yksi kerrallaan sitten. Eli vuonna 1985 ilmestyi semmoinen elokuva kuin House 1. Kyseisen leffan hän ohjasi mies nimeltä Steve Miner, joka ehkä kuitenkin parhaiten muistetaan semmoista elokuvasta kuin Warlock. Ihan perkeleen hieno kauhutoimintaelokuva on kyseessä ja suosittelen häneltä sitä sitten. Käydään vähän juontakin läpi pikkasen. Kaikki nämä neljä tarinaa on ihan täysin irrallaan toisistaan. Nämä ei liity oikeastaan toisinsa mitenkään niin kuin, muuta kuin, että ykkönen ja nelonen on toisinsa sidoksissa. Ne kaikki muut on täysin erillisiä tarinoita. Ja omasta mielestäni ihan terveellä tavalla tätä sarjaa ollaan lähdetty lähestymään. Käydään sitten se eka tarina nyt läpi. Siinä eka tarina kertoo tästä William Catin esittämästä Roger Gobista, joka on Vietnam-traumatisoitunut kauhukirjailija, jolta poika kadoksissa, avioero päällä ja täti tehnyt itsemurhan ja jättänyt perinnöksi hänelle sitten tämän talon, mihin hän sitten muuttaa sisään ja alkaa kirjoittelemaan omista Vietnam-traumoistaan kauhutarinaa. Pikkuhiljaa nämä hahmot, joita siinä elokuvassa sitten, eikö siinä hänen traumoissa esiintyy, alkaa myöskin tulemaan hänen uniin ja haamuina ilmestymään. Ja siinä sitten aletaan pohtimaan, että onko tämä nyt todellisuutta vai painajaista. Mun mielestä tästä leffasta on aika turha kertoa enempää. Jos tästä lähtee vähänkin kertomaan enemmän, niin käy niin, että tää leffa juoni on käytännössä kokonaan paljastettu. Ensinnäkin täytyy sanoa, että selvää on, että tämän elokuvan ehkä se suurin vaikuttaja on Evil Dead ja Sam Raimi. Tässä oli aika vitusti samanlaisia elementtejä, esimerkiksi animaatiot, mitkä oli esimerkiksi Evil Dead 2, niin oli aika lailla samantyyppisiä. Sitten noi demonit, jotka sitten alkaa tässä myöskin nousemaan henkiin, ovat aika samantyyppisiä mitä Evil Deadissä. Ainoana miinuksena, että tämä kore on käytännössä minimoitu kokonaan, että ollaan saatu tuo ikäraja tuohon 15 ja alapuolelle, joten ja sen ympärille, että me saadaan nuorisoa elokuvateattereihin. Jossain kohtaa tuo elokuva muuttuu ihan puhtaasti tuollaiseksi ihme crazy komediaksi ja tuollaiseksi ihme sekoiluksi, ja mulla ei niinku mielenkiinto tuollaisiin elokuviin riitä. Tässä tulee tosi paljon myöskin paluu tulevaisuuteen vibat, eli tässä on vähän sellainen todella semmoinen seikkailumainen ote, ja elokuvassa ei varsinaisesti mitään tylsää hetkeä ole. Mutta jos tämän tyylisiä elokuvia, niin jos hän nyt alkaa miettiä, niin tässä on ihan varmasti Amityville horror ja sitten paluu tulevaisuuteen niin kuin yhdistetty keskenään. Ja nämä on kyllä ton ajan ehkä merkittävimpiä elokuvia kuitenkin, jos puhutaan kauhusta ja seikkailusta. Mitäs muuta tästä pitää sanoa? No, kuten mä sanoin, Evil Dead -vipat oli tosi vahvat ja tässä on yritetty ilmeisesti hakea myöskin sitä ihan oikeasti uskottavaa kauhua. Tähän samoihin ajankohtiin hän tuli myöskin tämmönen toinen vastaava elokuva nimeltä Burbs. Oliko se sitten niin kuin, että naapurissa on kauhua naapurissa vai mikä se oli? Piru naapurissa, jota tähdittää Tom Hanks ja ohjauksesta vastaa Joe Dante, niin mä suosittelen melkein sitä enemmän, koska omasta mielestäni se on paljon pätevämpi elokuva tässä genressä. Mutta ei tää kuitenkaan mikään näitä paskimpiakaan ole. Itselleni tää ei pudonnut millään muotoa, mutta ei tää silleen huonoa. Mä ymmärrän hyvinkin selvästi, minkä takia tää on ollut todella suosittu ja saanut niinku 3 jatko-osaa. Joten mä annan tästä nyt sitten ne tähdet, ja tähtiä tulee 2 kappaletta. Jotenkin joku todella iso palanen
nimeltä Sielu ja sydän puuttuu tästä elokuvasta. Vuonna 1987 sitten valmistui House 2, eli Naapurissa kummittelee 2. Ohjauksessa vastaa Ethan Whelan. Hän ei sen kummempaa ole ohjannut. Ehkä hänessä se suurin ja nimekkäin teos, mitä hän on ohjannut, on nimeltä Maissilapset 2. Tähän kakkososaan mulla oli juonesta jopa välillä vähän vaikea ymmärtää mitään. Tässä oli ilmeisesti tämmönen Jesse-niminen jätkä, joka vaari oli jonkinnäköinen lännen ajan kultaetsivä, ja hän on löytänyt semmoisen kristallipääkallon ja haudannut sen itteensä mukana tuonne hautaan. Sitten ne lähtee sitten etsimään sitä hautaa ja kaivaa sen ylös ja ottaa sen kristallipääkallon myöskin mukaan. Siinä sitten aletaan sitten herättelemään taas henkiä eloon ja aletaan ihmettelemään, että onko nämä todellisuutta vai onko nämä ihan oikeita demoneita. Mun puolesta juoni oli vähän niin kuin siinä. Aika lailla samassa hengessä mennään, mitä mennään ykkösessä. Ainoa vaan, että tähän on saatu aika pitkälti myöskin rahaa enemmän lisää. Ja tää näyttää paljon isommalta ja tässä on tehty paljon isompaa toi seikkailupuoli. Tässä on käytännössä toi kauhujuttu otettu aika minimiin. Ei oo oikeastaan mitään. Ainoastaan vaan ne puvustukset ja lavastukset, mitkä tuossa tuo vähän semmoisia kauhuelementtejä, mutta muuten tää on ihan oikeasti ihan puhdas seikkailuelokuva, ja joka vielä sijoittuu kaiken lisäksi lännen aikaa. Mä en nyt halua kertoa, miten tää niinku ratkee silleen, että miten nämä aikajanat menee tolla tavalla, mutta saatte itse katsoa. Sanotaanko näin, että talosta löytyy aina jonkinnäköinen portti tuonpuoleiseen maailmaan, ja tässä elokuvassa sitten tuonpuoleisessa maailmassa valikoitu toi lännen aika. Ja elokuvasta ei sillänsä jäänyt mitään hirveästi käteen. Tää oli oikeasti tosi briljantin pituinen elokuva ja tää meni ihan todella siivillä tää elokuva. Ja tää ei ollut missään vaiheessa tylsä, mutta selvää oli, että tällä ei ollut mitään tekemistä kauhuelokuvan kanssa, vaan tää oli aika pitkälti nuorisolle sijoitettu jännitys seikkailuelokuva. Ihan ok sellainen. Tää on kuitenkin 87 vuotta eletään ja tyypit, jotka mut tuntee, niin tietää kyllä, että 80-luku on ollut mulle elokuvallisesti todella rakasta aikaa ja arvostan sen ajan teoksia tosi paljon. Ja tää kyllä näkyy elokuvana, kaikki soundtrackit ja kuvaus ja filmin laatu ja värimaailma oli täysin 80-lukua ja sen kyllä erotti tosi selvästi. Joten annetaan nyt ne tähdet, ja tähtiä tulee 2,5 kappaletta. Oli omasta mielestäni parempi kuin eka osa. Eka osa ja viihdyttävämpi, mutta missään nimessä tätä elokuvaa ei saisi puhutella kauhugenressä. Että tällä ei ole mitään tekemistä kauhuelokuvien kanssa, joten 2,5 tähteä saa riittää. Vuonna 1993 valmistui elokuva nimeltä House of Horrors. Mutta jostain kumman syystä studio, joka sitten oli ilmeisesti tämän House 1 ja 2 taustalla, päätti, että tämä muistuttaa sen verran paljon House 1 ja 2, joten me tehdään tästä sitten niin kuin irtonainen jatko-osa, eli House 3. Kyseisen elokuvan ohjasi mies nimeltä James Isaac, joka on ohjannut semmoisen elokuvan kuin Jason X. Mutta mistä hänen itse parhaiten kuitenkin tiedän, on se, että hän on David Cronenbergin oppipoikia. Ja David Cronenberg on aina ollut sitä mieltä, että hän ei ole mikään kaksinen ohjaaja, hän vaan tykkää niitä aina silloin tällöin tehdä. Mutta missä hän on helvetin hyvä, niin hän on todella hyvä lavastamaan ja tekemään näitä practical efektejä. Ja Cronenberg on häntä sitten käyttänyt tosi paljon omissa elokuvissa, muun muassa Existenssissä. Tässähän on sitten juonen aika perislaatuinen sarjamurha ja tapaus, missä Lance Henriksenin esittämä Lucas McCarthy on kyttä, joka ajaa sitten takaa Brion James nimistä sarjamurha, tai Jamesin esittämä Max Jenke nimistä, Meat Cleaver Max nimistä sarjamurhaajaa, ja saa hänet kiinni ja hänet sitten laitetaan sähkötuoliin ja
telotetaan siinä ja viimeiseksi sanaksi sitten jää, että hän tulee sille Lukasille vielä kostamaan isolla tavalla. Pikkuhiljaa sitten alkaa taas tapahtumaan näitä kummituspuolia ja aletaan vähän ihmettelemään, että mikä tässä on todellisuutta ja mikä ei. Ensinnäkin aika helppo on sanoa, että jos sulla on päänäyttelijöinä Lance Henriksen ja Brion James, niin on allaan aika niin kuin asian ytimessä, että kaksi helvetin loistavaa kulttinäyttelijää. Ja siihen vielä, kun laitetaan tämä James Isaac-ohjaus, joka sitten vastaa myöskin tämän elokuvan practical effecteissä, oli aika helppo olla sitä mieltä, että tämä tässä kyseessä on todellakin paras hause-elokuva ja ihan oikea kauhuelokuva. Tässä on oikeasti muutama semmoinen vitun säpsättävä kohtaus ja Brion James, yksi mun kaikkien aikojen lempi semmoisia pahisnäyttelijöitä ja kun siihen vielä on lähetetty Lance Henrikseen, niin ihan oikeasti pelkästään yksi tähti tulee niinku kästäyksestä. Vaikka tässä elokuvassa ei tyyliin olisi ikinä tapahtunut mitään ja vaikka nämä kaksi tyyppiä olisi vaikka toisiaan ristirunkannut koko elokuvan aikana, niin mä olisin lyönyt tälle silti vähintään kaksi tähteä. Ihan vaan pelkästään sen castingin takia meidän sen verran loistavia näyttelijöitä on ja kulttihahmoja. Kulttihahmoja tänä päivänä. Elokuvasta täytyy sanoa, että tässä on oikeasti ihan helvetin loistavia veriefektejä. Tässä on semmoista, että esimerkiksi naamakuplia ja tämmöistä näin. Nämä oli tosi hienosti tehty, on irtopäitä, on paljon verta ympäri ämpäri. Ja Lance Henriksen on aina loistava, ei voi mitään. Ja samoin myös Brion James. Omasta mielestäni nämä kaksi on ihan täysin omassa kastissaan. Ne, ketkä muut tässä näyttelee, niin ei sillä ole vittuakaan mitään merkitystä. Ja kyllä täytyy sanoa, että House 3 oli ihan oikeasti, se oli hyvä elokuva, ajoin sen myöskin uudestaan kattoon. Mulle jäi vähän silleen muutamat asiat silleen, että hetkonen, että ei, missä siis mä tästä jotain, mä haluan katsoa sen ihan ehdottomasti uudestaan. Sen verran loistava elokuva on kyseessä. Ja mitä mä ymmärsin, niin tää 3 oli ihan oikeasti täysin irrallinen. Se vaan laitettiin tähän 3:ksi paljon tämän itse elokuvan teon jälkeen, koska se muistutti jonkin verran tuota House 1 ja 2 ja oma irrallinen tarina. Mutta se kuitenkin aika selvästi näkee, että tämä ei kuulu tähän sarjaan millään muotoa, koska tämä on todella verinen ja ihan oikeasti aiheesta K-18. Ja sitten kaiken lisäksi tämä ei ole, tämä tarinakin ei ole likimainkaan niin kuin seikkailullinen eikä niin kuin lapsille suunnattu niin kuin 1 ja 2. Joten mä haluaisin nämä tähdet antaa, viihdyn hyvin paljon ja tähtiä tältä elokuvalta irtoaa 3,5 kappaletta. Oli sen verran loistava elokuva ja oikeasti noin practical effectien takia tää jo melkein kannattaa katsoa, sen verran veristä materiaalia oli kyseessä. Ja jos mä oikein ymmärsin, niin Eurooppa-versio oli paljon pitempi kuin Jenkki-teatteriversio. Että ottakaa se Eurooppa-versio ihan ehdottomasti haltuun. Oli kyllä tosi loistava elokuva ja hienoa, että löysin sitten tämän Quadrilogin kautta tämän 3. Ja aion kyllä ihan ehdottomasti hommata sen omaan hyllyyn. Vuonna 1992 valmistui sitten tämä House 4, joka on sitten niin kuin tämän, sitoo tämän 1 ja 4, niin ne sitoo omat tarinansa vähän niin kuin keskenään. Eli tämä William Kättinen ja sitten tämä Roger Cobb on niin kuin ilmeisesti mennyt uusiin naimisiin ja hän sitten sai jonkun uuden talon taas perin, ei kun hänen lapsuuden talo. Niin hänen veli haluaa sen väkisin ostaa pois ja myydä se jollekin ihmetyypeille. Ja no, tää Roger Cobb ei sitä suostu myymään. Ja sitten lähettyä menee sieltä kämpiltä, niin he ajaa sitten kolarin. Ja Roger Cobb sitten kuolee ja muu perhe sitten jää eloon. Tytärkin hetkeksi aikaa halvaantuu. Ja perhe sitten muuttaa sinne taloon. Ja veli alkaa sen niinku enemmän ja enemmän kuumottamaan niin kuin sitä perhettä. Täytyy sanoa, että tämä 4 on täysin irrallinen elokuva kans sillä tavalla, että tällä ei ole sitten niin kuin mitään tekemistä enää kauhun kanssa. Että tässä, ja tässä on todella semmoinen perusjuoni. Tässä ei ole mitään yliluonnollista. Kaikki menee jotenkin vaan omalla kaavalla ja todella keskinkertaista ohjausta. Ja tämähän oli sitten päätynyt loppujen lopuksi TV-elokuvaksi.
joka oli vähän niin kuin ihmeellinen sekin, että niin kuin ne muut oli kyllä ihan selvästi näkyvissä, että ne oli kuvattu filmille ja käynyt elokuvateatterikierroksen läpi. Tämä oikein näytti semmoiselta 90-luvun alkupuolen todella todella halvalta TV-elokuvalta. Ja sitten kun sitten otetaan vielä se kauhu, niin sanottu kauhuelementti pois ja seikkailuelementti pois ja tehdään semmoinen todella todella mitään sanomaton thrilleri huonolla näyttelytyöskennellyllä, niin on aika vaikea sanoa, että tässä olisi niin kuin millään tavalla hyvä elokuva kyseessä. Mä en oikein edes välitä tästä sen kummemmin jaaritella, joten lyödään ne tähdet nyt kuitenkin. Tässä oli muutama semmonen ihan ok hauska kohtaus, jotenkin se veljä ja sen, niiden mafiakavereiden sekoiluita oli ihan silleen suht huvittava katsoa, mutta kuten mä sanoin, tää tarina oli jotenkin niin, mä en ymmärrä miten tää on edes haus neloseksi päätynyt, tää olisi pitänyt ihan täysin irrottaa se siitä teoksessa ja jättää se trilogian vaan siihen. Neljäosaiseksi tämä sarja ei missään nimessä niin kuin sovellu. Tämä oli kaikin puolen, tämä viimeinen teos oli kaikista heikoin näistä. Joten annetaan ne tähdet ja tähtiä tulee 1,5 kappaletta. Valitettavasti mä en saa millään tavalla enemmän tähtiä. Mutta jos nämä parhaat nyt pitäisi näistä valita, niin ehdottomasti toi kolmonen oli, se jäi todella todella hienosti mieleen. Ja tykkäsin myöskin sitä kakkosesta, mutta vain sen takia, että se oli oikeasti vaan ihan puhdas seikkailuelokuva ja sillä ei ollut mitään tekemistä kauhun kanssa. Joten mun mielestä kolmonen ja kakkonen, kattokaa ne, niitä mä voin teille kaikille suositella, mutta ykkönen oli lievä pettymys, mutta nelonen ei kuulu mun mielestä edes koko sarjaan millään muotoa. Joten mun puolesta tää hauskuva-trilogi oli vähän niinku tässä, ja mä vähän luulen, että Ville varmaan tuo nyt jonkinnäköisen leffan sieltä nyt sitten. Juu, kato, on. Jos jatketaan tällä Halloween teemalla. Kyllä sopii. Mä saisin ensi viikolla sen kuitenkin katsottua, niin me voidaan vaikka sunnuntaina. Joo, niin. Tässä olisi tämmönen kauhuprojekti. Eli Arrowilla mennään, American Horror Project osa 1. Eli siinä on kolme filmiä, ja ne on 70-luvun tämmöstä niin kuin miksi sanotaan, regional horror-filmejä. Eli vähän niin kuin niitä perustukipilareita, mitä on tehty silloin ennen vanhaa. Niin kuin vähän tunnettuja teoksia tuossa. Okei. Että siinä voi olla ehkä ihan mielenkiintoistakin. Onko sä itse katsonut? Oon katsonut. Joo, oon vittu. Vaikuttaa kyllä mielenkiintoiselta. Vaikka toi Hause-projekti nyt ei jäänyt millään tavalla niin kuin voiton puolelle, mutta siitä oli kuitenkin mielenkiintoista katsoa senkin takia, että se oli kulttuurillisesti kuitenkin aika merkittävä. Joo, siis onhan noin sillä lailla niin kuin klassikkofilmejä siis sinänsä. Joo. Että näähän oli semmoinen, missä niin kuin, tiedätkö, koulun piholana puhuttiin, että joo, naapurissa kummittelee, tulee tänään telkkarista tällä. Joo, kova ja paha. Mutta kun ne oli siis niin kuin sä sanot, siis tämmöisen vähän niin kauhu fantasia seikkailu kyllä kaksi ensimmäistä ja siis niinku 304 ei ole mitään tekemistä tässä kyllä. Mutta, niin mutta ei mitään, te otatte kanavan ehdottomasti haltuun niin Facebookista kuin YouTubesta ja laittakaa hei palautetta. Niin. Että sitä pitää laittaa ja saa ja pitää laittaa ehdottomasti, että me kyllä tullaan ottamaan ja vastaamaan sitten teille niihin viesteihin. Yes. Ja me nähdään piakkoin ja nää on sitten seuraavaksi. Kiitos teille. DVD. Joo. Universaali niitä vanhoja. No, mitä? No siellä oli siis tää Happy Gilmore oli. Mm. Sitten oli tää Pekonia kanadalaisittain. Mm. Se on ihan vitu harvinainen. Joan Candy niitä sitten Uncle Buck.